Tää on siis tää mun sitruunapuu. Me ollaan täällä Kasperin kanssa kuvaamassa tätä. Tai Ano, joo. Joo, niin meillä on nyt tää tämmönen lemoni. Joo. Mä siis, tää äskeinen video meni vähän pieleen, niin tää lemoni on leikattu, tää siis irto tossa mun mini-lemonpuusta. Joo, tää ei oo appelsiini tai mikään, tää on lemoni, se on keltainen, se on tullut tollasesta puusta. Tää on nyt viimeinen lemoni, että me ei voida, tai silleen niin kauheasti todistaa, mutta tää on oikea lemoni. Joo, mä nyt kerron tässä, kun mennään leikkää tätä vielä vähemmän, koska ei se kuitenkaan niin pian mennyt video, että me ehdittiin jo lopettaa, kun se video meni kiinni. Niin siis tää on lemoniirottos ja se siinä äskeisessä videossa me ehdittiin jo leikata tätä. Me oltiin maistanut, sit mä huomasin, että tää video meni. No nyt mennään maistamaan. Mentiin siis leikkaamaan, että täällä on meidän näitä yrityksiä. Niin, täällä on meidän videokuvausyrityksiä. Tossa oli vähän homehtunut tai tolleen. Niin. No niin sitten. Tää on vaikea leikata. Se on vaikea leikata yhdellä kädellä. Nyt auta mua repimään tää kahtia. Ota. No, se meni rikki. Ei se haittaa, ei se haittaa. Syö sä toi. Ja tossa on toi muussi. Mä teen uuden. Nyt Katso. se meni niin satisfying. Pitää jotenkin tuoda veitsiä pilveä. Mä nopea laitan tää. Irrotaan tää sitruunaa. Joo, tää tekee nyt meillä on sitruunat. No niin, joo, meillä on sitruunat. No niin, mennään meidän syömispaikalle nopea. Vessaan. Nyt me syödään nämä sitruunat ja ilman mitään puhetta vedetään nämä N-Y-T. Nam nam nam. Hyi. Joo, nää oli jotain vähän, en mä tiedä. No, joo. Njam. Tää et pystynyt. Ei pysty, se ei pysty. Joo, no niin tehtiin se. Nam. Nom. No niin ja sitten. No sit vaan pestää sitruunat. Pestää sitruunat. No niin. Pesupaikka, no niin moi. Jee, sitruunan pesukerho! Niin ne sitruunat meni kaivoon. Sitten biojätteeseen syödyt sitruunat. Bye bye! Bye bye!